Hei, miten pikavalitaan työkaluja? Nyt haluan koneistaa tämän 20 millin tapilla. Mä menen tuulingiin. Sanon, ota tappiterän, en milla. Tiedät, se on 20. Mä kirjoitan tähän 20. Find. Hakee mulla ainoan 20 millisen tappiterän varastossa, sanotaan ottaa se. Numero 1, ok. Jyrsitään profiili. Poimitaan ja pannaan sinne tarpeeksi syvää. Haluan koneistaa tuon tuossa. Noin se teki rara. Näette. Sanotaan, että haluan työkalun vaihtoa. Tool change. Ota toisen terän. Taas pikavalinta tooling. Mä haluan ajaa siis 10 millisellä, kirjoita 10. Find. Se hakee mulle sekä pitkä että lyhyen 10 millisellä. Mä otan lyhyemmän 10 millisen. Select. Sanotaan, että se on kakkonen. OK. Profiili. Ja täyssyvyydessä. Mä voisin ottaa tonkin tosta. Noin. Siinä. Tämä oli pikavalinta.